Käydään tällä videolla läpi, mitä pintamateriaaleja valjastehtaan asunnonostaja voi valita. Valittavana on useita eri sävyjä laajasta valikoimasta. Tässä esimerkiksi lattiavaihtoehtoja. Laminaatteja on valittavissa 4 eri sävyä. Tai sitten jos haluaa parketin, parkettivaihtoehtoja on täällä 3. On vaaleampaa ja tummempaa. Ja parvella on tämmönen lämpöinen koko lattiamatto. Keittiöön on valittavissa 5 eri sävyistä kaapin ovea. On puukuvioista vaaleaa ja sitten on tummaa. Ja kiiltävä valkoinenkin on tässä valjastehtaan kohteessa mahdollisuus valita. Ja pöytätasoja on vaihtoehtona 2 kappaletta, tämmönen harmaa taso. Ja sitten on tämmönen perinteinen valkoinen pöytätaso. Ja sitten voi valita, jos haluaa parantaa varustelutasoa vielä, niin kivitasoja on 3 erilaista vaihtoehtoa. On tummempaa ja sitten vaaleampaa. Ja keittiön välitilassa on valkoinen lasi, joka on tyylikäs ja helppohoitoinen. Ja keittiöissä on kaikissa vakiovarustuksena integroidut kodinkoneet, astianpesukone, jääkaappipakastin, induktioliesi, kalusteuuni ja jokaisessa asunnossa on myös integroitu mikro, joko erikseen integroitu mikro tai sitten yhdistelmä uunin kanssa. Kylpyhuoneeseen voi valita laatat jopa 8 eri sävyistä. Näistä varmasti löytyy mieleinen vaihtoehto jokaiselle. Kylpyhuoneen varustelutaso on muutenkin erinomainen, että siellä on Villeroyd pohji seinämallin vessanpytty. Sitten siellä on runsaasti säilytystilaa ja jokaisessa kylpyhuoneessa on lasiset suihkuseinät ja tilavaraus pyykinpesukoneelle. Asunnon voi varata netistä osoitteesta valjastehdas.fi tai kilata minulle, niin sovitaan tapaaminen ja katsotaan asunnot läpi ja valitaan sieltä just sinulle sopiva asunto. Sitten kun kaupat on tehty, niin kauppahinta tulee maksettavaksi 9 erässä rakentamisen aikana. Eli koko kauppahintaa ei tarvitse maksaa kerralla. Rakentamisen aikana järjestetään työmaanäyttöjä asunnon ostaneille, eli pääset seuraamaan asuntosi valmistumista.